Terve. Oliko se oikea nappi? Onko sä siinä? Mä oon täällä. Terve. Mä oon Juha. Terve. Hirveän vaikea näiden koneiden kanssa pelata, kun nämä tahtoo nämä napit olla. Varsinkin nämä kamerat on mun mielestä kovasti vaikeita. Ja mulla on tässä sitten vielä tuo lattauksen tavalla alkoi liikkumaan, kun minä siirtelin tätä konetta ja no niillähän on tapana hajota. Jos joku voi hajota, niin se hajuaa. Niin itse asiassa mä en sitä tullut sanomaan. Mä ajattelin vaan sanoa, että teko se on niin hyvä olla suomalainen. Se tuntuu niin lämpimältä. Tämä on niin kuin kotimaa ja kuuluu kansaa. Mä en, niin kuin, kello on nyt 13.51. Mä en justiinsa mitään tänään tehty. Hirveästi olen yrittänyt. Ensinnä nukkuin kauhean huonosti. Koko yö ihan pilalla. Ihminen herää niin kuin, ihan niin kuin parin tunnin välein ja sitten lukee kirjaa ja sitten ressaa. On kauhea kun alkaa ressaamaan. On kauhea. Ja niin usein kun sitäkin tapahtuu. Mitähän sen kanssa tekisi? Mitähän sille tekisi? Ja mun mielestä on ihan hirveän väärin, että tämmöisiä asioita on, että niinku rikki menneet koneet ja sitten niinku yöheräämiset ja tämmöiset. Että sitten aamulla ottaisin ja pikkusen, eikä niin pikkusenkaan, vaan niinku hirveän vähän saat aikaa. Oikein niitä hävettää. No kannattaako sinä enää sitä mitään puolin päivän jälkeen alkaa tekemään? Kaikkihan ei ole mennyt. Ja tästä se nyt sitten pitäisi lähteä. No lähdetään minä. Siinä on kauppareissua ja siinä on asioiden hoitamista. Ja pitäisi ennen 5 kerätä sinne ja ennen tänne ja 6 tuonne. No millä meet? Autoajalla. Niin se mitä oli. Niin tähän ei ole. Jos suoraan sanoo, niin ei ole enää sitäkään. No, on mitä on ja mitä. No ei ole. Niin. No se kyllä kurjaa. Miten tästä tuli tämä? Milloinka se meni elämä tämmöisen alaiseksi? Niin kuin ei alaiseksi, siis surkeaksi. Niin kuin, mun mielestä monellakin ihmisellä on niin kuin, ongelmia niin kuin elämän kanssa. Ja se on niin kuin, masentavaa ja kai se on ihan tämmöinen suomalainen ongelma. Mun mielestä ihan paljon mukavampia on nuo naapurikansat. Mihin vaan kahtoo, niin ideänsä päin ne luottaa kauheasti toisiinsa ja ihteensä. Ja ei nyt tietysti mitään syytä luottaa ihteensä. Siis täytyy sanoa, että syvältähän niillä on asiat. Että ei siinä kyllä mitään kehumaan pääsisi. Mutta sielläpähän vaan retostavat ja uskovat olemattomiin. Kato nyt minkälaista porukkaa. No joo, no sitten taas tuolla lännessä päin. Siellähän on sitten, minkä suuntaan se tulee tuonne päin. Niin siellähän se vasta hullua meininkiä onkin. Ihan ilma-aikoisille nauretaan päivästä päivään, niin kuin ilma-aikoista naurua. Se on kerta kaikkiaan käsittämätöntä. Mikä sinä nyt voi naurattaa tässäkin touhussa niin paljon? Ja ihan on yhtä surkeat kelit siellä kuin täälläkin. Kyllä mun mielestä. Ja minä olen nähnyt, että sinne paremmat säätiöt olisi tullut kuin tänne meillekään. Joten ei sinä paljon nauruvaraa olisi niilläkään. Mutta eikö vaan? No norjalaisilla on öljyt, että niin, sillä pääsee luontoa tuhoamaan ihan kunnolle ja lääkipolville kunnolla. No tietysti mikin ydinvoimaa tuossa venäläisten kanssa. Venäläisten kanssa lähdetään rakentamaan, tai sitten ei lähdetä. Ilmeisesti ei lähdetä. Niin, että ei lähdetä sitten sitä maapalloa tuhoamaan. Että sillä lailla norjalaisetkin, niin ei paljon naurattaisi kyllä olla norjalainen. Niin. Että mä vaan lähdin sanomaan, että on se hyvä kuulua johonkin kansaan. Että et ole yksin. Että olet niinku kansakunnan jäsen. Se on hyvä mieli. Ja aamulla herätä, kun on kansakunnan jäsen. Tai kun ei ole nukkunut yöllä ja aamulla huomata, että on kansakunnan jäsen, kun ei ole nukkunut yöllä. Moni muukaan ei ole nukkunut yöllä. Moni muukin on valvonut koko yö. Joku ihana oma kansa. Samanlaisia koko porukka. Sitten vaan töihin tai mihin ne meettekin, mutta että voi jättäkö väsyttää.
Ei muuta kuin sinne vaan. Antaisi keittää kahvit. Se auttaa, kuulkaa, moneen asiaan. Keittää kahvit. Siitä lähtee sitten yleensä liikkeelle. Ja jos se sillä lähde, niin ei sitä sitten kannata tehdä mitään. Ei muuta kuin sänkyyn takaisin. Nukkuu sen päivän ihan loppuun asti. Melkein kannattaa nukkuakin. Jos sä lähdet ulos, niin tulee joku vastaan ja alkaa se jorisemaan ilman muuta. Siis ilman aikoisia puhuu, eikä sitäkään mitään sanomista, mutta tulee sanomaan niistä asioista. Ja tiettihän nuo, eikä sä kuitenkaan osaa siihen vastata. Mutta onhan se mukava kommunikoida. Eihän se mitään, onhan se mukava aina sanoa, että kyllä me ollaan. Mutta me sitä vaan mennään eteenpäin. Joo, eikä sinä emäntä sano, että tuut sitten siihen aikaan. Tuut sitten ja oot sitten siinä. Etkä jää, missä sitten ootkin, et jää pois. Tuut sitten, mä ootan. Ja sä oot sitten siinä. Nyt oliko se? Herranjestas, se on 56. Siis minuutti yli jo. No, mun pitää kohta olla. Polkupyörää lähden tuossa hirviä viima. Ja semmonen torstai. Toivoa on täynnä. Voi hyvä ihme. Joo, no mutta ei muuta kuin suomalaista. Hyvää torstaita. Se on jo 13.56. Ei saa enää montaa tuntia. Pimiä tulee, sanoisinko 16.49. Eihän siihen ole enää kuin parisen tuntia. Onko sitäkään enää? Leuka vaan kohti rintaa ja kohti uusia vaikeuksia. Eväntä odottaa. Mä tästä sitten. Oikein hyvää päivää suomalaista. Hyvää yötä. Nukkukaa hyvin. Missä se on se nappi? Vilikuttaa tuoksi. Missä se on se nappi? Enkä mä mennä. Tuo. Ei se ole se. Ei se ole se. Se on tuo.